No meidän ruokabudjetti kuussa on 200 euroa. Se on 50 euroa viikko. Ja me käydään kerran viikossa noin suurin piirtein ja ostetaan vähän isompi määrä ruokaa. Ja se yleensä maksaa sen 30-35 euroa. Niin meillä jää vielä 15 euroa sitten niihin lisäruokiin sille viikolle. Ja sillä 15 eurolla haetaan sitten ehkä se maitopurkki ja se levite tai jotain, joka loppuu. Tai sämpylää tai sämpylää. Sinä syöt sämpylää, minä en. Niin se on 50 euroa viikko ja mielestäni syö ihan hyvin. Justiin tuommoiset edulliset lisukkeet, mitä on peruna ja kastike ja lisukkeet, niin siitä saadaan hyvä monipuolinen ruoka. Ja punalaputettuja sitten kanssa. Niin, jos niitä on. Mehän käytiin, kun on näitä punalaputettuja, sitten jotkut kaupat myy 8 jälkeen, että ne on -60. Me käytiin, mutta siellä on niin hirveät jonot ja siellä on niitä hakijoita niin paljon. Ja sitten me otettiin vähän semmoista ruokaa, mitä me oikein syö edes. No, niin se ei ollut ne meidän juttu, mutta että ne punalaputetut, ne on -30 päivällä. Niin kyllä me niitä otetaan aina silloin, kun niitä on. Kyllä. Ja sitten tosiaan me tunnistetaan kyllä me tiedetään edulliset ruoat, niin kuin ajattelee niin kuin papupurkki. Nyt ei taida olla kaapissa, mutta semmoinen papupurkki, paljon se maksaa? Onko se euron huitteilla? Niin. Hernekeitto, purkki on aina, se syö aina joskus. Ja nuudelia. Joo, se on lisukkeena monesti. Mutta että se 200 euroa riittää. Ei siinä ole niinkö. Tietenkin pitää välillä sitten vähän pesuaineita tai jotain siihen ylimmäs. Niin sitten ne on, mutta ruoka. Niin, se on vaan niin. Mutta itse tehdään. Yhteensä, joo. Yhteensä. 100 per sierainpari. Niin. Hyvin harvoin. Kyllä sitä ennen tuli käytyä, mutta kyllä niin oikeastaan aika harvoin. Kun se on semmoinen juttu, minun mielestä, tämä on vaan minun mielipide, että kun niin ravintolaan menee, niin pitää saada kunnon ruokaa. Ja monesti se on pettymys, kun itse tekee sitä ruokaa. Niin että se on sitten todellakin sen arvoinen, mitä sinä mitä se maksaa. Kun ei se mitään halpaa tänä päivänä ravintolassa ole syödä. Ei kyllä käydä todellakaan. Niin. Kyllä me joskus käydään pizzalla sillä, että me syön puoleksi se pizza. Ja valitaan sekin pizzapaikka, että se on varmasti tiedetään, että missä on hyvä pizza. Niin. Mutta aika harvoin. Hirveän harvoin. Kyllä. Kyllä me muuten kuljetaan ja käydään ja me katsotaan aina kaikki ilmaspaikat, mihin pääsee ilmaiseksi. Niin kyllä me sillain kuljetaan. Ja Makeahan on mestari tässä katsomaan, että missä on makkaratarjolla, se menee makkarajonno. Niin, siis ei ravintolassa, vaan kun paikolliset, mitkä nämä kaupat tarjoaa, että on perjantaina makkaraa saa, niin sinnehän se pitää Makea menee jonno. Ja sieltä saa vielä kahvit päälle. No joskus ei aina. Vaan mehuuko se on, en minä tiedä, kun en minä mene makkarajonno. Niin se on myös semmoinen. Mutta että kyllähän me paljon on tekemistä semmoista, mihin ei tarvitse olla rahaa. Pyöräily on kiva, otetaan kahvit mukaan ja eväät ja mennään istumaan jonnekin merenrantaan tai kävellään paljon. Ja mun hobby on tämmöinen, mä kerään neliapiloita. Mä kävelen pitkin tuolla, missä mä tiedän, että on neliapiloita. Mä kävelen siellä, saatan päivänkin kävellä ja katsella, että mistä mä lyön neliapiloita. Ei maksa mitään. Ja mulla on kirjan välissä ja tuolla vihkojen välissä niitä neliapiloita. On paljon semmoisia asioita, mitä voi tehdä ilman, että se maksaa. Kyllä.